mä aloitin rakentamaan mulle tämmöstä pientä askartelunurkkausta. Mä otin tähän vanhan kirjoituspöydän, mikä on ollut tuon lasten olkkarissa ihan käyttämättömänä, niin mä toin sen tähän näin. Ja mulla on tässä vieressä tämmönen vanha mankeli, mitä mä on käyttänyt viikkauspöytä, siinä on semmoinen klappitaso. Mä oon käyttänyt sitä viikkauspöytänä vaatteille ja pyykeille, niin mä ajattelin, että se voisi toimia lisätasona nyt sitten tähän askartelupisteeseen. Mä ehkä haluaisin tapetoida nämä seinät jossain vaiheessa, mutta mä aloitan nyt kuitenkin rakentaa vähän tätä ja järjestelemään tavaroita, että mä näen minkälainen tästä tulee. Mä oon tilannut mulle semmoisen pienen lokerikon, missä on pieniä semmoisia vetolaatikoita, mihin mä voin sitten järjestellä niitä askartelujuttuja, mutta siinä luki, että toimitusaika on 8-10 päivää, joten mä en malta odottaa, että se tulee, niin mä aloitan jo nytten, ja sitten mulla jää sinne sitten tyhjää tilaa, mä saan sinne jotain lisäjuttuja, niin mä alan kuitenkin jo tätä rakentelemaan. Tarvitsin lisää tämmösiä kaikkia lokerikkoja ja puulaatikoita. Mä oon tilannut sen lokerikon, mutta siinä on aika pienet laatikot, niin kuin just noille vaikka akryylimaaleille. Mä luulen, että mä en halua säilyttää niitä tuolla pöytälaatikossa, koska ne saattaa jonkun verran sotkea. Niin tämmöiset puulokerikot olisi tosi hyviä ja käteviä. Ja niissä saisi aina kannettua sen mukaankin sit, jos haluaa vaikka maalata ulkona tai jossain. Niin pitää nyt käydä kirpparit katsomassa, jos löytyisi lisää tällaisia. Mulla on tämmösiä pieniä lasisia hilepurkkeja, niin mä ajattelin, että mä laitan ne tämmöiseen isompaan purkkiin, kun nää ei oikein pysy pystyssä missään hyllylläkään.
järjestellä näitä lappusia. Nää mä ehkä haluan laittaa sitten, nää kaikki tämmöset, kun mulla on, kun mä koristelen vaikka päiväkirjaa tai tekee kortteja tai mitä vaan, niin mulla on tämmösiä pieniä lappusia. Niin näitä mulla on aika paljon, tuollakin oli niitä. Niin sit kun mä saan sen lokerikon, mä mietin just, että mä luultavasti laitan sen tähän seinälle. Tai sit tolle seinälle. Niin näitä mä varmaan sit laitan sinne. Tämmösiä just on paljon näitä pieniä. Sitten mulla on näitä, kun voi tehdä sinetin vaikka johonkin kirjekuoreen, niin näitä sulatusjuttuja. Sitten näillä voi painaa niihin sitten leimat. Tarrojakin on vaikka kuinka paljon. Nekin voisi jakaa sitten sinne. Voi kun sen saisi sen lokerikon nopeammin, mä en jaksaisi odottaa. Täällä on sitä sinetteihin sitä vahaa. Nämä isommat paperit mä otan tästä. Nämä on ollut tuossa vähän kaarella, niin mä laitan. Nämä mahtuu leveydet tuonne. Tässä voi olla tarrat. Leimasimme toi sitten tuonne. Täällä on yksi mun ihana kaulakoru. Tää on ihan mun yksi lemppareita. Se on ihana, siinä on sellainen kuivatettu orvokki siellä sisällä. Toi mustepullo, se voisi itse asiassa olla jossain täällä esilläkin. Noitten kanssa. Toi jäi toi liima. Liimaa mä laitan kiinni tänne laatikkoon, missä on mun kirjoja. Tännekin mä tarttisin näihin vetolaatikoihin jotain lokerikkoja, että ne pysyis paremmin järjestyksessä. Mä voisin laittaa näitä. Tai noin pahemmin taittuneet alemmas, jos ne suoristuis siellä. Meillä on Denniksen äiti meillä. Dennis on työmatkalla, niin me ollaan nyt tyttöjen kesken. On siis Albert ja Hugokin kotona, mutta Denniksen äiti tuli mun seuraksi nyt tänne. Ja noin on tyhjä. Toi on vähän painunut tuolta. Noin. Tääkin taitaa olla noita lappusia. Tähän mä ajattelin tohon vihreäseen sit laittaa kaikkia kyniä. Ylhäällä voi olla vaikka tussit ja puuvärit ja sit vaikka lyhykynät noihin. Sit kun mä saan sen lokerikon, niin mä laittaisin. Niin täällä on näitä muuten lisää näitä lappusia. Täällä on yksi tussi, mikä kuuluu tonne toiseen laatikkoon. Tässä mä oon ostanut uuden päiväkirjan. Mä oon kirjoittanut sinne vasta kerran, koska mä halusin kokeilla, miltä tuntuu siihen kirjoittaa, mutta mä en oo sitä virallisesti vielä aloittanut. Mitäköhän mä tänne laatikkoon laittaisin? Tässä voisi itse asiassa olla ne akryylimaalit.
tuon. Musta on ihanaa järjestellä näitä kaikkia. Mä haluaisin kovasti jo sen lokerikon. Sen mä laitan luultavasti tuohon seinälle. Ja sitten mietin just sitä, että jos mä sen tapetin tilaisin tänne seinälle. Mä en ole vielä valinnut edes minkäänlaisen, mutta se voisi tehdä tästä kivaan, kun olisi tapettia seinällä. Tosin voisi myös maalatakin. Mulla on sitä jäljellä sitä tummanvihreätä maalia, mitä mulla oli tuossa ruokailutilassa, niin se voisi kyllä sopia tähän. Mutta tapettikin olisi kyllä ihana. Pitää miettiä. Tässä ei nyt vielä ihan kaikki oho. Mutta sitten kun mä saan sen lokerikon, niin sitten mä voin järjestää kaikki. Mun tekisi mieli nyt jo heti alkaa askartele tai maalaa jotain. Hei, mun kaikki maalausalustat, nehän mun pitää tuoda. Mä voisin laittaa ne tänne isoon laatikkoon. Joo. Mulla on muutama ihan tämmönen perus valkoinen maalauspohja. Siitä on tämmönen, olisikohan tää jotain, en tiedä mitä tää on, mutta samantyyppistä kuin toi, mutta tämmönen niin kuin luonnonvalkoinen. Tähän mä ajattelin kans tehdä ehkä jonkun kuivakukka maalauksen asetelman. Musta se oli hieno. Tää on sen verran iso, että tänne sais kaikki noi maalauslehtiäkin. Ja tommoset. Täällä on liimoja. Ja aina helposti huonosti kiinni. Heti kun on tämmönen niinku paikka, missä voi tehdä, niin huomaa, että niinku inspiroituu paljon enemmän kuin ihan tavallisesti. Jos jossain keittiön pöydän ääressä askartelee, niin se on ihan eri juttu, kun on niinku paikka, mihin sä voit tulla. Ja nyt mä voin jättää ihan huolet, että jos joku jää kesken, joku maalauskin, mä voin jättää se vaan tähän levälleen. Kun nyt jos mulla on jäänyt joku kesken, niin mun pitää aina siivoa kaikki ne pois, ja et en mä piti jättää sitä ruokapöytää niinku levälleen, niin tähän mä voin ihan hyvin jättää sen. Se ei haittaa eikä häiritse ketään. Ja tässä Vellakin pystyy sitten, ja pojat askartelee ja piirtää, jos ne haluaa. Ja täällä on kaikki tarvikkeet. Sitten mulla on tuossa selän takana pari semmoista kaappia, missä on niin kuin Vellan omia askartelutarvikkeita, niin se voi sitten tuoda niitä tähän. Tässä on nyt enimmäkseen vaan niitä semmoisia, mitä mä käytän. Että noi kaikki Vellalla on omat vesivärit, ja sitten siinä on liituja ja sen omia tarroja. Niin se voi sitten aina tuoda niitä tähän ja tehdä tässä mun kanssa. Mun on pakko nyt mennä katsomaan netistä, jos mä löytäisin jotain kivaa tapettia. Mä toisaalta tähän tummaruskeeseen sopisi semmonen ihan tummanpunainen, semmonen melkein viininpunainen tapetti, missä olisi jotain kuvia, että mä haluan, että se on semmoista vähän vanhanaikaista. Niin voisi sopia semmonen, mutta mä en tiedä, että onko se liian niin kuin vahva väri, että kyllästyykö mä sit siihen. Niin mä en ole silleen punaisesta, niin kuin mä tykkään punaisesta joulussa, mutta sisustuksessa mulla ei ollut ikinä mitään punaista, niin mä en tiedä, että olisiko se niin. Mutta jos olisi ihan semmoinen syvän tummanpunainen, katsotaan. Toisaalta tummanvihreäkin olisi kiva ja sitten semmoinen sinapiruske olisi kiva, että tähän sopisi monta, mutta pitää katsoa mitä mä löydän ja sitten voisi tilata. Tähän ei kauheasti menisi, jos tapetoisi vaan niin kuin tämän seinän ja tämän ikkunaseinän tästä näin, niin siihen ei kauheasti tapettia meniskään. Mun mielestä jotenkin on ehkä vähän kolkko ja kylmä, kun se on toi valkoinen. Niin mä haluan ehdottomasti siihen joko maalin tai sitten tapetin. Se tapetti kyllä voisi olla se kivempi juttu.